Radio Hip-Hopin vieraani tänään, Jiri. Moi. Tervetuloa. Kiitos. Sulla on ilmeisesti uusi levy. Mikä sen nimi on? Epäonni, ja sen nimi on Matkalla kotiin. Mikä sun lempinimi on? Mun lempinimi on Jeremai. Lompakossa olin tietokonetta ostamassa. Etsin kassalla lompsaani. Kukahan sen varasti? Jouduin viemään koneen takas, vaikka se oli mulle rakas. Lähdin kaupasta tyhjin käsin, lähtiessä rikoin lasin. Mulla on aina epäonni. Lompakosta hävis onni. En edes löydä töitä, enkä saa nukutuksi öitä. On aina epäonni. Mun lempi eläin on sonni. Kaveri mua päättelee, harvoin edes ajattelee. Olen autolla lähdössä kotiin, on pitkä matka Helsinkiin. Sitten tuli kolari, siinä meni lomani. Mulla on aina, on aina, on aina epäonni. En edes löydä töitä. En edes löydä töitä.